Ja mikä me otetaan kymmenenneksi? Onko se tämä... Mikä se on? Onko se tämä kävely vai... Minä kävely, itse. Vai alusta vai... Jokainen itsensä ottaa siihen nyt sitten kymmenenneksi. Ajattelee tätä asiaa omalta kannaltaan, omasta taustastaan käsin ja omaksi hyväkseen. Kyllä minusta siinä saa tämän inhimillisen tekijän yleisessä muodossa käsittelyn jälkeen mennä vielä syvemmälle. Tuossa on tuo kuva kertoo aika ehkä tässä siitä kirjoittajan opintomatka tuolla Englannissa päättyi vuonna 2001 proosallisesti lainapyörän etuvanteen hajoamiseen välillä Glasgow Edinburgh. Siis oli kaikki hyvää tavoittelemassa ja kuitenkaan se ei kestänyt se kevyen liikenteen väylä eikä kestänyt se pyörä eikä kestänyt tämä ajatus päästä toisesta kaupungista toiseen polkupyörällä. Mutta sai siinä ehkä apua odottamattomalta taholta tiellä olevilta ihmisiltä ja he tulivat pelastamaan. Oli tämmöistä aulista mieltä ja osaamista auttaa toista hädässä ystävää tunnetta, auta miestä mäessä, älä mäen alla. No, tähän on hyvä päättää tämä. Jollain tavalla tulee mieleen tuossa myös tosiaan tämä ajatus, että palvellaan täällä toisia niin liikenteessä kuin muutenkin. Ja että mitä nyt haluamme itsellemme, niin tehkäämme se toiselle. Päätetään tämä haastattelu tähän. Kiitos haastattelusta.